Arttu Viskori, sä esiinnyt tänään Seiskan Bilen risteilyllä. Miten on ilta lähtenyt liikkeelle? Kiitos ihan hyvin. Mä olin hytis tossa alkuilla. Kävin safkaamassa ja sen jälkeen pari tuntia lepoa. Nyt tuli vähän kattelemaan mikä meininki. Ja näköjään ihan hyvä meininki tuolla oli. Kyllä, täällä sattuu ja tapahtuu. Hei, käytkö useasti laivoilla? No, työn puolesta joo, jonkun verran. Mä olin just vähän aikaa sitten iskelmäristeilyllä täällä samalla laivalla. Nyt tänään sitten täällä, ja nyt me ollaan itse asiassa, muistaakseni huhtikuussa ollaan taas täällä samalla laivalla. Että kyllä, en muuten hirveästi, mutta työn puolesta joo. Mikä on sun ikimuistosin laivareissu? Kyllä se oli olympialaiset 92, Salli Albatrossil mentiin ja käytiin siis Barcelonassa käytiin kattoo, kun Sieminen oli uimassa. Okei. Mitä on sun lempijuoma? Mistä tykkäät? Maito on paras. Entä laivalla? Valko-venäläinen. Ei sentään. Kyllä mä juon ihan, jos niinku alkoholijuomia, niin perus bisse on hyvä. Mä tykkään itse asiassa aika paljonkin eri oluista, että mä ostan mökille aina kesäisin, niin vähän jotain spessubissejä ja mut muuten ruoan kanssa maito on ihan ykkönen. Ootko käynyt vielä Tax Freessa shoppailemassa? En oo kerennyt käymään, enkä tiedä kerkeenkö edes, että ehkä huomenna aamulla, jos se on auki, niin voi käydä. Että. Mitä luulet, että tarttuu mukaan? Onko sulla jotain vakio-ostoksia, mitä on hyvä hankkia sitten Botskilta? En mä mitään isoa ainakaan osta, me lähdetään suoraan keikalle täältä, että varmaan vähän karkkii sinne kavereitten, bändikavereitten seuraksi ja varmaan, en mä tiedä, jos joku hyvän viskin löytäis vaikka. Mikä on lemppariviskiä? Osaatko mainita jonkun näin heti? Ei oo mitään lemppariviskiä, mä en oo mikään hirveän hyvä viskiasiantuntija, mutta oikeastaan niinku, jotkut viskit menee paremmin kuin toiset. Sanotaan, että Jack Daniels ei ehkä ole mikään suosikki, mutta en mä osaa silleen nimetä mitään tiettyjä viskejä. No entä onks joku alkoholijuoma, mitä sä et voi sietääkään? No salmari on semmonen, mutta se on kyllä niin paha. Meinaa tulla ylös saman tien, se on ihan shotinkin, niin ei pysty. Meinasin just tehottaa, että eiköhän lähdetä hakemaan pari salmaria, mutta mites visu? Ei visukaan oikein lähe, että kyllä jos jotain niin jallu menee, en mä muuten niin kuin shottina juo oikein mitään muuta. Jees, hei, hauskaa iltaa, hyvää keikkaa! Kiitos paljon, hauskaa iltaa sullekin.